Saako luvan kuvata? Kiitos. Moi. Moi. Onko siellä tulossa Faueli? No niin, ja tervetuloa tänne Paksen iltaan. Eli ollaan täällä Paksessa nytten. Ollaan tässä menossa vähän yöostoksille. Uunituoreeseen Seiskaleiskaan. Eli tänne on Laosin ensimmäinen 7-Eleven aukastu. Paksella Seiska tosissaan. Sieltä saa kaikkea varmaan perinteistä 7-Eleven pikaruokaa ja jotain. Ja siinähän se koko komeudessaan sitten onkin. Welcome to 7-Eleven. Wow. Joo, Leila kävi hampilääkärissä. $45. Viisauden hampaan poisto. Kolme paikkaa. Ja hampaiden Hampaiden pusto, hammaskivet poissa yömmässä. Ei huono! Ei se, alkoi. Sieltä, kato. Sitten kun se lähtee, niin se lähtee. Sieltä se lähtee.
Vähän herkutellaan täällä. 7-8 dollaria. Tiukka aamupala. Croissantia, pekonia, mahtavat munat ja muutama herkkujuoma. Kyllä kelpaa. Restart to install the newest Windows feature update. Guys, you need to restart your Windows. On autoja. Kuka täällä? Oi, tommosia mini karaoke-lajit kumminaiskuna. Noin 14-13 euroa lavallinen beer laulaa. Oi. Aito sinema. Popcornit haisee yömmäs. Täällä olisi leffoja. Tiot 2 ei mitään hajua. Winnie the Seven Days ei mitään hajua. Venom 2. No sen... Sitten täältä saisi 40 sentillä honeymoon seatin. Ja sitten tosi hauskan seatin saisi vähän alle dollarilla. Ei huono. No niin futuristisen näköisiä. Transformers. No somebody. Nila kata dai. Something her up. Voi. Täällä on tänään venefestivaali tai monta päivää putkea ollut jo. Ainakin eilinen tämä päivä ja ilmeisesti huominen ja maanantaikin vähän on vielä jotain. Täällä on kyllä kova meno. Monet paikalliset kutsuu koko ajan. Hei, kam. Niillä on bileet jokaisella perheellä täällä ja kaikki kutsuu mukaan tuota bileettämään vähän aika innokkaasti. Valitettavasti
Leila on käynyt hammaslääkärissä, eli toisin sanoen Leilalla ei alkoholia tällä hetkellä, paranee nuo hampaat kunnolla. Fälän, fälän! Tämä ei Täällä alkaa bileet olla loppu. Kaupunki täynnä romua ja roskaa. Mutta vähän on meininkiä vielä jäljellä. Tsabaydi. Hello. Tsabaydi. Pääsisiköhän tuosta läpi? Joo, varmaan. Tabaydi. Mitä ja nuo paikat on ainakin kaikki? No niin, näyttää vähän. Muutama pussillinen roskaa. Adios. Siinä oli Dondetin Quebecistä Kanadan ranskalainen miekkonen, joka tuli vastaan. Täällä on nyt tullut Paksessa muutamia tuttuja tuolta Dondetilta vastaan, että pieni maa ja pienet piilit. Alkaa olla paikat kasassa. Bileet on tulossa kohti loppuaan. Kyllä. Hello. Where is the party? Tabaydi. Vierla on. You are massive. Massive. R-A-K-A-S, kuulta kultasein, mä sanoin niin ja selväksi tein, me mennään maalla naimisiin, en enää lähde kaupunkiin, sä olet kaunistunut, niin en tiedä kuinka sanoisin sen paremmin. Keskellä kaupunki on tuommoinen Buddhalle omistettu tuommoinen mekka, niin se kertoo siitä, että hyvät energiat. Tabaydi.
free shower. Pakse Backpacker Hostel, $3 yö, sisältäen aamupalan. Ei huono. Now is the beginning of the season. I don't have a lot of coffee, so I have to go to Bolaven to buy many, many. Yeah, yeah. But the quality of the Arabica is quite okay. Yeah, yeah, tastes yeah, yeah. Very nice. The coffee was bought by the French in 1975. They stopped because of the revolution. Loop Cafe. Hifistelykahvia. Täältä saa kaikenlaisia kahveja, mitä täällä kasvatetaan täällä ympäriinsä. Kupin hinta, ainakin tämmönen jääkahvi, niin $1.5. Vähän kalliimmasta päästä, mutta samalla... Maistuu. Ei paha. Tässä on ensimmäinen luuppi. Eli toisin sanoen tällainen kierros, minkä pystyy tehdä. Täällä on yksi tie, joka vie ylös. Sitten on tämmöisiä luuppeja, jotka vie muualle lausuun. Täällä tuotetaan paljon kahvia näissä paikoissa juuri. Makoisaa kahvia. Makoisaa kahvia. Tää maistuu. Kympin buffa. 2 tuntia. Sitten mentiin. Ja kun on saanut vähän jätskiä. Eli tämmönen hotpot buffa. Sä valitset tommosen kastikkeen. Lämpimän kastikkeen. Sulla on keittolevy siinä. Maksat sen hinnan, mikä sillä buffalla on. Sen jälkeen sä vaan haet ihan mitä sä haluat. Kaapin täydet, siellä on erilaisia lihoja, kananmunia, sieniä, kaikkea mahdollista, salaatteja. Sitten sä heität ne tuonne, syöt 2 tuntia, 2 tuntia on maksimi aika, mitä pystyy olla. Ja veät semmoisen ähkyn, että herran, niin aika sen shushen ja lopettelet jäätelöllä. Sen jälkeen oot niinku syönyt elämäsi edestä, eikä tarvitse enää syödä. Suosittelen. Vai mitä? Kiitos paljon kun katsoit videon. Muistathan tilata kanavan ja palataan taas seuraavan videon parissa. Tässä olisi yksi itse asiassa aika mielenkiintoinen. Ja tässä toinen. Kiitos siunausta sinulle ja nähdään taas.